Hyvää päivää. Tänään teidän kanssa on Lana Korpelainen ja ensimmäisenä me otetaan käyttöön perusasiat, joita periaatteessa pitäisi tiedä jokaiselle ihmiselle, että menestyisi elämässään. Ja semmoisia salaisuuksia löytyy 15 kappaletta. Ja ensimmäinen on juuri se, että teidän elämälle on pakko olla onnellinen. Teidän elämälle on tarkoitus ja se tarkoitus tuo aina ja jokaisessa asiassa vain onnea teille. Ja se on yksi ja ainoa asia, jota on pakko tehdä. On pakko nauttia elämästä. Toinen asia on myös se perusasia, josta te olette tietoisia, mutta hyvin harvoin käytätte. Ehkä kyllä, ehkä ei. Mutta aina hymyilkää. Hymy on se perusasia, joka tuo erittäin paljon positiivisia ajatuksia elämään. Ja onni aina suo niitä ihmisiä, jotka hymyilevät. Aina hymyilevät iloisesti, hymyilevät ilman mitään syytä, kuin vain tekevät sen. Ja tämä asia ei vaati teiltä mitään muuta kuin vain muistatte toteuttaa sen. Kolmas asia. Totta kai teillä on jonkinlaisia päämääriä teidän elämässä, isoja tai pieniä, sillä ei ole mitään eroa tässä vaiheessa. Tärkeintä on se, että teidän päämäärät myös tuottavat teille iloa. Teidän päämäärät jo tässä vaiheessa, kun te vain ajattelette niistä, se jo tuo paljon iloisia ajatuksia, iloisia hymyjä, iloisia lauseita, iloisia tehtäviä. Ja tässä asiassa pitäisi muistaa yhden jutun. Kaikki, mitä te teette, on tuottava iloa. Miksi? Koska yksi ainoa juttu, mikä ei pysty täyttämään, on aika. Aika ei voi ostaa, aika ei voi myydä, siihen ei voi palata. Se on ainoa resurssi, mitä ei millään tavalla te pystytte käsittelemään siitä. Tämän takia pitäkää huolta siitä, mitä te teette oman ajan kanssa, koska teidän aika on nimenomaan teidän elämä. Ja neljäs asia on erittäin kiva. Niitä päämääriä pitäisi olla niin paljon kuin vain pystytte. Minä en puhu sitä nyt 5 tai 10 tai jopa 20 päämääristä. Se on vähän, se on jopa erittäin vähän. Nyt minä puhun siitä, että teillä pitäisi olla lista. Se ei edes riitä. Pitäisi olla iso vihko, johon te olette kirjoittaneet 1,5–2,000 erilaista halua. Ja lauseilla pitäisi olla sellainen alku, minä haluan. Ja sen jälkeen juuri siitä, mitä te haluatte omassa elämässä. Ei ole väliä, onko se iso asia vai pieni asia. Pääasia, että minä haluan. Ja mitä enemmän te haluatte, sitä paremmin se onnistuu. Ja 5. asia on semmoinen, että jokainen teidän halu, jokainen teidän päämäärä, sen pitäisi kokeilla. Onko se todella teidän vai onko se asia, jota ulkopuoliset ihmiset tai joku muu oli saanut teidän päähän. Millä tavalla me tarkistamme, onko se päämäärä juuri teidän tai tavoite juuri teidän tai onko se tuotu ulkopuolelta. Eli 2 siipeä. Ensimmäinen asia on se, että ajatuskin tästä asiasta jo tässä vaiheessa tuottaa mulle erittäin paljon iloa. Minä nautin tästä jo nyt. Ja toinen asia on juuri se, että mitä henkilökohtaisesti olen siinä ajatuksessa, siinä tehtävässä mukana. Nimenomaan fyysisesti. Se on tarkoitettu minulle ja toteutan sen just minä myös. Eli 4. asia, mahdollisimman paljon minä haluan. Ja 6. asia, vai mikä se sitten numero on seuraavakin, on se, että ei saa haluta
kovin voimakkaasti. Jos on semmoista, että juuri nyt haluan, että ei ole väliä mitään, mutta nyt ja haluan, että liian voimakas halu tekee päinvastoisen tempun meidän. Se pysäyttää kaikki asiat, mitä me haluamme saada. Sen takia minä haluan, laitan sen ylös ja toistaiseksi olen unohtunut koko asiasta. Se on tärkein asia unohtaa. Ei voi olla, että ei kokonaan unohtaa, koska me teemme sen asian eteen jotain. Mutta ei ole tarvitsisi ajatella ja tehdä asialle semmoiset temput, että väkisin vedämme sen eteenpäin. Ei mitään väkisin vemistä. Että minä vain haluan. Ei ole väliä, missä järjestyksessä minun halut, minun tahdot toteutuvat. On vain tärkeää, että minä haluan. 7. asia. Ei saa missään tapauksessa suostua siihen, että te tyydytte siihen, että teidän elämä ei tuo teille minkälaista onnea eikä iloa. Ei saa, vaikka itsellekin sanoa, että no kyllä se vain menee, että kyllä se suht kohta. Okei, suostun siihen. Ei, emme suostu mihinkään semmoisen asian, joka ei tyydytä meitä, joka ei tuo meille onnea, joka on jopa päinvastainen sille, mitä me haluamme. Ja tässä on muutama askel, jota täytyy aina ottaa huomioon. Ekana, jos teidän elämä teitä ei tyydytä, se ei tuota iloa, rehellisesti sanotkaa itselle, mikä teidän elämässä on se juttu, mikä juuri nyt on sellainen, että te olisitte valmis muuttamaan. Olisiko se maa, olisiko se kaupunki, työpaikka tai joku tehtävä, tai olisiko se auto, joka on pakko vaihtaa, joka ei tyydytä ja tuo vain ongelmia teille. Ja kyseessä on jopa se, että kumppani. Onko hän juuri semmoinen, jonka kanssa te haluatte mennä eteenpäin, vai onko se sitten se henkilö, joka jarruttaa teidät eikä antaa mahdollisuuksia toteuttaa jotain teidän omassa elämässä. Eli eka asia, diagnoosi. Minkälainen on teidän elämän diagnoosi tässä vaiheessa? Toinen asia on se, että te sanotte, okei, tässä vaiheessa olen juuri tässä pisteessä ja tästä pisteestä minun on lähdettävä eteenpäin, koska muita vaihtoehtoja ei ole. Ja 3. asia, sanotte itselle vai äänen, olen ainoana henkilö maailmassa, joka pystyy muuttamaan minun oman elämän. Kun nämä 3 askelta on käyty läpi, niin vasta silloin olette valmis menemään eteenpäin. Menemään millä tavalla? Siihen vastaa sitten seuraava, eli 8 numero. Koska meidän elämä on leikki. Mitä kun lapset ovat pienenä ne tekevät? Ne leikkivät. Kun me olemme aikuisia, valitettavasti me emme enää leikki. Mutta yrittäkää leikkiä. Aamulla te leikitte siitä, että olette töihin menijä. Töissä te leikitä, leikin nyt tätä peliä, ehkä se onnistuu, minun täytyy lähettää nyt sähköpostia. Kirjoitatpa mielenkiintoisen tarinan, leikin sen kanssa, katsotaan millä tavalla se tuo tulokseen ja minkälaisia tuloksia se on. Okei, nyt minä leikin, että minulla on ruokatunti. Katsotaan, minkä ruoka siellä on tarjolla, onko se hyvä ja katsotaan, kenen kanssa minä siellä tapaan. Onko se mielenkiintoista ja mitä kaikkia leikkiä voi sitten leikkiä niiden ihmisen kanssa, kenen kanssa minä tapaan. Ja niin poispäin. Elämä on leikkiä. Ja menemme eteenpäin. Leikkimisen kanssa on sitten kaikki asiat selvä. Mutta teillä on päämääriä ja monet ovat sanoneet juuri siitä, että on olemassa haluan, mutta se syystä tai toisesta ei vain toimi. Minä vain haluan, mutta ei tapahdu yhtään mitään sen jälkeen. Siihenkin on olemassa tietynlainen vastaus. Sen halun täytyy tavallaan tai tavoitteen saada itsensä. Millä tavalla sen onnistuu? Tervetuloa me ihan käytännön tasolla. Meidän treeningissä ja koulutuksessa näytämme, miten konkreettisesti jokaisen minä haluan tai minä tahdon kanssa täytyy työskennellä niin, että se saavuttaa sen päämäärän tai sen tuloksen, mitä te itse haluatte. 10. asia.
Te jo tiedätte ja ymmärrätte, että haluja pitää olla paljon. Paljon tarkoittaa ei kymmeniä, ei satoja, tuhansittain. Millä tavalla saan sen minä haluan? Menette ulos, katsotte kaupoissa ja kaikki, mitä miellyttäisi teitä, haluatte. Minä haluan uuden tietokoneen, minä haluan uudet työkalut, minä haluan uudet vaatteet, minä haluan tämän jätskin, minä haluan tämän keksit ja niin poispäin. Kaikki mihin osuu silmä, se on just se asia, mitä minä haluan. Se on ihan hyvä asia, mutta jos me menemme sitten semmoisen päämäärin, jota minä haluan saavuttaa vaikka työelämässä, niitä ei voi olla tuhansittain työelämässä, vain se yksi asia, mitä minä haluan saavuttaa. Esimerkiksi minä haluan saavuttaa ne asiat, että nämä treeningit menevät eteenpäin ja ihmiset ovat kiinnostuneita niistä, niin minun täytyy olla sitten monta suunnitelmaa, millä tavalla minä toteutan sen. Pitää olla A, B, jopa C ja D suunnitelma, millä tavalla se menee. Jos tässä vaiheessa henkilökohtainen treening ei toimi, minulla on esimerkiksi B-suunnitelma. Menemme nettiin, teemme videon, katsomme millä tavalla se toimii. Jos sekin ei tuottaa semmoista tulosta, otetaan vaikka C-suunnitelman käyttöön. Menemme niihin paikoihin, missä on ihmisiä ja henkilökohtaisesti sitten kerrotaan, että meillä on semmoista ja semmoista, oletko kiinnostunut ja niin poispäin. Jos sekin ei toimi, okei, on vielä D-suunnitelma. Otetaan sitten vain listan ihmisiä tai yrityksiä ja aloitamme sitten soittaa niitä läpi ja lähetä vaikka sähköposteja ja niin poispäin. Että aina, jos on jonkunlainen päämäärä, pitäisi olla 2 tai 3 vaihtoehtoa, millä tavalla te toteutatte sen. Mutta se enemmän sitten koskee jo niitä isompia päämääriä, mitä minä haluan. Ja sitten vielä tässä on yksi juttu. Se pitäisi olla elämäntapa. Te jatkuvasti katsotte ympärille ja katsotte, mitä muuta minä voisin haluta. Ja toinen siipi, millä tavalla minä saavutan sen. Minä haluan tämän takin, tai minä mieluummin haluankin tämän. Se on ehkä minulle enemmän sopiva, mutta sen hinta on 2 kertaa isompi kuin tuon. Okei, millä tavalla minä voisin saada sen ja niin poispäin. Aina jokaisella asialle katsotte, mitä muuta minä voisin haluta ja miten minä voisin saavuttaa. Ja miten minä voisin saavuttaa, 2 ainakin vaihtoehtoa. Mutta te ette tee sitä vain kerran päivässä tai kerran elämässä. Se on jatkuva toiminta. Mitä haluan, miten saavutan. Mitä haluan, mitä saavutan. Tämän asian kanssa myös varmasti on ihan selvä juttu. Seuraava. Numero 11. Kaikki päämäärät teidän, kaikki teidän halut pitäisi tarkistaa, ovatko ne teidän tai ei. Ja siihen on niin sanottu oho-refleksi. Jos tämä vastaa siihen, että minä todella sen haluan, silloin mukana ei ole vain teidän ajatus, silloin mukana on koko vartalo. Ja kyllä te tiedätte itse, milloin te olette tyytyväisiä. Ja se näkyy myös fyysisesti. Eli tämä aga-refleksi tai oho-refleksi. Ihan meidän treeningissä tervetuloa. Me tulemme löytämään sen ja se ei pettää ikinä teidän. Miksi? Koska meidän ajatukset ja meidän sanat, niitä voi kontrolloida. Niitä voi totta kai tietynlaisella tavalla sanoa, voi laittaa jopa maskin naamaan. Ja se tarkoittaa siitä, että valehtelua tai peliä tietynlaista me vetämme. Mutta teidän vartalo aina reagoi sen mukaan, mitä se tuntee. Jos teillä on kipua, on vaikea ainakin vartalolle tieskennellä siitä, että on hyvä olla. Ja sen perusteella siihen rakentuu tämä oho-refleksi. Ja sen täytyy vain käyttää hyväksi. Mutta valitettavasti nyt niin lyhyessä ajassa sitä ei pysty nyt kertomaan, millä tavalla sen saamme irti meidän vartalosta ja millä tavalla sitten otamme sen aina huomioon. Seuraava asia on semmoinen, minä tulen kieltämään tai oikeastaan tulen pyytämään teidät
kieltäytymään niistä asioista, jotka eivät tuota teidän elämässä iloa. Jos te ette halua jotain tehdä, niin mieluummin sanokaa, että ei. Valitettavasti minä en voi, en halua, en pysty tekemään siitä. Ja ilomielen ottakaa vastaan niitä tehtäviä, mitä te teette ihan hyvällä mielellä ja jotka tuottavat teille iloa. Suurin osa ihmisistä tekevät noin 80% elämässä juuri niitä asioita, joista he eivät tykkää, eivät nauti, jotka eivät tuota heille iloa. Ja vain 20% ovat semmoisia asioita, joita ne tekevät ilomielen ja hyvällä mielellä. Vaihdamme niitä tekemisiä. Teemme 80% siitä, mitä haluamme, ja 20%, no minä pidän niitä asioita, jotka valmistavat minulle juuri sen hauskan pidon elämässä, mitä minä haluan. Silloin minä suostun tekemään niitä 20%, vaikka ne eivät ole ihan minun mieluisin asia. Mutta kun minä tiedän, että täytyy hoitaa niitä asioita, että minä pääsen oman päämäärän, niin silloin kyllä, vaikka ne eivät ole ihan vau, just sitä mitä haluan, vain pakosta, mutta ne tavallaan kuitenkin vievät minut eteenpäin. Ja 13 asia, vaikka se on 13, mutta se on erittäin mieluinen. Aina, jokaisena hetkenä täytyy tehdä 2 asiaa kerrallaan. Mitä se tarkoittaa? Meillä on rajoitettu aika. Aika on aina semmoinen juttu, että se karkaa käsistä. Yrittäkää jokaisena hetkenä tehdä ja saavuttaa ainakin 2 asiaa. Mitä se tarkoittaa? Vaikka minä menen ulos vaikka lapsen kanssa leikkimään, minä voin saavuttaa vielä toisen asiankin. Minä voin tutustua ihmiseen kanssa, jakaa minun ajatuksia tai käyntikortteja tai jotain semmoista. Tai jos minä menen kirjastoon kuuntelemaan jotain luentoa, totta kai minä saan jonkunlaista tietoa itselle, totta kai minä laitan ylös, mutta samalla minä voisin tutkia ja saada selville, mitä kaikkea tapahtuu vaikka siellä kirjastossa, minkälaiset tehtävät tulevat kiinnostamaan minua. Samalla minä voisin tutustua siellä ihmisen kanssa ja niin poispäin. Vaikka minä olen matkustamassa bussilla esimerkiksi, totta kai minä voin puhua jotain hyödytöntä puhelua, mutta toisaalta minä voin lähettää 2-3 tekstaria, jotka ovat tärkeitä mulle tässä vaiheessa, tai todella ottaa jonkun tärkeän puhelun. Samalla tavalla minä hoidan 2 asiaa kerrallaan. Minä siirryn paikasta toiseen ja hoidan jonkunlaiset puhelut, tekstiviestit tai luen sähköposteja, jotain semmoista hyödyllistä. Ottakaa senkin ihan elämän tavaksi, 2 asiaa kerrallaan. Miehet, uskokaa pois, se ei ole vain naisten juttu. Miehet myös pystyvät siihen. 14 asia on vielä se, mitä minä haluan toistaa, joka on erittäin helppo juttu, mutta on vaikeasti menevä perille. Aina, joka paikassa, jokaisessa asiassa pitäisi nauttia elämästä. Tässä ja nyt. Ei ole tarvitse siirtää, että no nyt sitten kun menen kotiin, sitten minä teen siitä ja nautin elämästä. Ei, tässä ja nyt. Jos se ei onnistu, sitten katsotaan, mitä semmoista voisin tehdä, että nauttisin tästä. Mutta viimeinen asia, joka on erittäin tärkeä, että kaikki nämä asiat, mistä me olemme tänään puhuneet, olisivat onnistuneet. Mitä täytyy tehdä? Täytyy haluta tehdä niitä. Eli minä haluan numero 1, haluan paljon haluta elämästä. Se oli nämä ensimmäiset 15 asiaa, joista jokainen pystyy toteuttamaan ilman vetäjä, ilman kouluttaja. Muut asiat voisitte seurata ja katsoa, me tulemme ilmoittamaan niitä teille. Mutta tervetuloa paikan päällä tai netin yhteyteen ja muutama yhdessä teidän elämää mahtavaksi ja paremmaksi. Se oli siinä. Ja menestyskoulu.fi on meidän nettisivusto. Voitte mennä sinne ja katsoa, mitä kaikkia tapahtumia, minkälaisia treeningiä, tapaamisia, vinkkejä löydätte sieltä.
Ja toivottavasti tästä hetkestä alkaen teidän elämä muuttuu paremmaksi. Heido!